No niin, tervehdys tosissaan täältä Tampereelta sitten sinne muualle päin Suomeen. Mä oon tosissaan Mäkisen Miina ja mä työskentelen Tampereen kasvatus- ja opetuspalveluissa. Ja meitä on semmoinen 4 hengen tiimi, joka työskentelee sitten liikkumisen ja harrastamisen edistämiseksi varhaiskasvatuksesta sinne perusopetuksen loppuun asti. Ja Tampereesta sen verran ja tästä, että tiedätte vähän mihin kontekstiin tämä mun esitys nyt asettuu, just tuossa laskattelin, että meillä on 5-luokkalaisia, jotka ovat siis mitattavia, niin pikkusen päälle 1900 ja 8-luokkalaisia oli vähän päälle 1700 oppilasta. Ja nämä olivat nyt yleisopetuksen oppilaat, että siihen tulee sitten erityisopetuksen oppilaat vielä päälle. Ja meillä on semmoinen 15-16 koulupolkua kaupungissa, ja tämä tarkoittaa, että koulupolun sisällä on ala- ja yläkouluja. Noin 30 koulutaloa, missä on 5 luokkia, ja koulutalon koosta riippuen niitä luokkia voi olla sitten 1-5-6, ja sitten niitä yläkouluja on se 15. Missä sitten kanssa se 8-luokkien määrä on hyvin vaihtelevasti talosta riippuen. Että semmoisesta massasta puhutaan niin kuin Tampereella. Ja se, mistä minä nyt sitten puhun tänään, on ihan tämä itse. Mä puhun ihan nyt siitä mittaustilanteesta. Et nyt keskitytetään ihan siihen, että minkälainen ratkaisu meillä tänä syksynä kokeiltiin tähän. Eli päätettiin tarjottaa tämmöistä MOVE-asemaa, johon sitten opettajat voisivat tulla oppilaiden kanssa. Ja tämän MOVE-aseman tavoitteena oli nyt juurikin se, että tämä olisi nyt opettajalle ja niille oppilaille helpompi tapa hoitaa ne mittaukset. Eli kun nämä MOVE-mittaukset tuottaa nyt jonkin verran ahdistusta siellä opettajienkin keskuudessa, niin josko se opettajankin asenne siihen mittaukseen olisi sitten positiivisempi, kun hän pääsee vähän helpommalla, eli pääsee valmiiseen ympäristöön, jossa on sitten vielä apujoukkoja, niin toteuttamaan ne mittaukset. Ja tätä MOVE-aseman palveluja ei rajattu pelkästään 5-luokkalaisiin, vaan se tarjottiin ihan kaikille, mutta kaikki MOVE-aseman asiakkaat oli 5 luokkia, eli yläkoululaista ei ainakaan vielä sieltä ei tullut tarvetta tarttua tähän MOVE-asemaan. Tavoitteena tietenkin oli myös, että saataisiin mahdollisimman tasalaatuiset mittaukset kaupunkiin, koska niin kuin ymmärrätte, niin olosuhteet on hyvin kirjavat. On kouluja, joissa on todella hulppeet liikuntamahdollisuudet ja on pienet salit, jossa ei esimerkiksi piippiä tai 20 metrin viivajuoksua pysty sisällä tekemään. Sitten on näitä sisäilmaongelmaisia kouluja ja niin poispäin, että tarjottaisiin nyt sitten ainakin niin kuin semmoista hyvää mittausmahdollisuutta ja saataisiin sitten tasalaatuisia tuloksiakin. Mutta ihan se kaikista tärkein tavoite pidettiin kristallinkirkkaana mielessä ja se oli meillä semmoinen, että se olisi oppilaalle semmoinen positiivinen oikeastaan niin kuin liikuntapäivä tai liikuntahetki. Vähän niin kuin retki kauppisportcenterille, jossa sitten oheistuotteina tuli nämä mittaukset tehtyä. Tavoitteena myös oli, että oppilaille tulisi vähän ymmärrys siitä, että miksi tätä hommaa nyt ylipäätään tehdään. No, yhteistyö tehtiin Varalan urheiluopiston liikuntaneuvoja opiskelijoiden kanssa. Ja tämä yhteistyö on meillä jatkunut jo pitkään. Yhteistyötä on monella tavalla tehty ja näiden MOVE-mittausten kanssa vuodesta 2017 asti. Ja aiempina vuosina me on tehty tätä niin, että opiskelijat on menneet aina niin kuin koululle ja siellä on sitten autettu sitä 1 tai 2 luokkaa. Ja tällöin siis tietysti se massa on ollut paljon pienempi, ehkä 5. Saattaapa se olla 10 luokkaakin on sitten syksyssä saanut sen avun. Ja nyt sitten haluttiin tarjota tätä apua niin kuin mahdollisimman isolle sakille.
Ja koska meillä on nyt tämmöinen huikea liikuntahalli Kauppi Sport Center käytössä, niin sitten päätettiin hyödyntää ja kokeilla sitä, että saataisiko sinne sitten järjestettyä tämä asema. Niin kuin tehtiinkin, ja tosissaan 2 viikon aikana tiistaista perjantaihin oli valjastettu tila tähän käyttöön, ja mittaukset saatiin tehtyä siis 3-5 luokalle. Eli todella moni luokka jäi vielä poiskin tästä, mutta aika hyvälle sakille jo saatiin tehtyä. Ja opiskelijat tekivät tämän työnsä niin kuin osana opintojaan. Tämä oli heille kuuluva työ sitten siellä. Tässä on nyt sitten lyhykäisyydessään se, että miten se koko prosessi meni. Eli keväällä oli aloitettu tietysti sovittu se, että pidetään mittaukset ja sovittiin sitten ajat. Ja lyhyesti Aralan opettajan kanssa, että mitä nyt tehdään. Ja sitten syksyllä minä menin ja tapattiin opiskelijat ja heidän kanssaan sovittiin työnjako. Ja opiskelijat hyvin itsenäisesti suunnitteli sen mittauspäivät. Ja sitten minä kävin keskusteluja heidän kanssaan koko ajan siinä suunnittelun ja opettajien tiedotusten kanssa. Ja itse mittaukset oli sitten viikolla 37 ja 38. Ja sen jälkeen heti sitten kerättiin mukana olleilta opettajilta palautetta, että miten ne mittaukset oli mennyt. Ja sitten siellä viikolla 40 niin nähtiin taas opiskelijoita ja heitä ohjaavan opettajan kanssa. Ja käytiin sitten palaute siitä koko prosessissa. Ja mietittiin parannusehdotuksia sitten ensi syksyä varten. Että tässä niin kuin lyhykäisyydessään nyt ihan sen mittausprosessin kulku. No tässä on sitten seuraavaksi heti se, että miten se jokainen mittauspäivä oli ajateltu meneväksi. Ja menikin aika lailla näin. Eli opiskelijat tuli aamulla paikalle ja pisti kaikki mittauspisteet kuntoon. Ne piti aina siis iltapäivän lopuksi purkaa ne pisteet, koska tämä Kauppi Sport Center on kovassa seurojen käytössä aina iltaisin, eli ei voinut jättää mittauspisteitä sinne odottamaan seuraavaa päivää. Joka aamu ne tietyt jutut piti rakentaa alusta. Ja luokat tuli paikalle, vaihtoivat vaatteensa ja 9 aikoihin aloitettiin alkuveryttelyllä. Ja sitten, niin kuin näette, niin noin 2 tuntia siinä varattiin niiden mittauksiin. Ja alun perin oli ajatuksena, että siellä olisi tuo palautekeskustelu. Juurikin sen takia, että siinä oli tarkoituksena se, että se oppilaiden ymmärrys siitä, että mitä ollaan tekemässä ja miksi, niin se niin kuin auttaisi siihen. Mutta ainakin niinä päivinä, minä mä kävin siellä, niin oppilaat oli niin lentoon lähdössä tuossa kohdassa, että se oli ihan älytöntä yrittää alkaa niitä istuttamaan ja juttelemaan siitä, että sitten tultiin aika nopeasti siihen tulokseen, että unohdetaan tämä asia. Ja sitä palautekeskustelua tuli sitten kuitenkin onneksi sen verran, että se aika luontevasti tuli niissä mittauspisteissä. Et oppilaat itsekin kysyi ja siinä samalla kun opiskelijat näytti ja kertoi, että mitä tulee tapahtuu, niin ne kertoi myös, että miksi tämä tehdään ja mitä tällä nyt mitataan. Mutta tämä oli tietysti aina vähän ryhmästä riippuen. Että tämä ei ollut kovin tasalaatuista nyt tämä, että kaikkien kanssa ei tullut sitten tehtyä tätä. Toisten kanssa enemmän ja toisten kanssa vähemmän. Ja sitten tosissaan sakki oli lähtenyt ja toinen sakki tuli aika lailla heti perään. Ja sama rumpa uudestaan. Ja ne itse mittaukset tehtiin, tuossa on nyt kuva, meillä oli 2 tuommoista. Tosi iso siis sali, ihan täyttä salibändikenttää käytössä. Ja sitten siinä oli verhot välissä ja molemmilla kentillä oli sitten aina 1 luokka opettajansa kanssa ja 2 opiskelijaa. Ja joka ikisen osion ohjeisti ja suorituksen näytti opiskelija. Ja sitten opiskelijat ja opettajat, heidän tehtävänsä oli sitten olla tämmöisiä laadunvalvojia, että kun oppilaat tekee suorituksia, niin sitten olivat katsomassa, että
meneekö ne nyt oikein, ja neuvoa sitten, jos tuli kovin virheellisiä suorituksia. Ja sitten nämä mittaukset jaettiin sillä, että toisella kentällä oli tämä 20 metrin viivajuoksu ja ylävartalon kohotus, koska näissä molemmissa tarvitaan sitä äänimerkkiä. Ja ensin tehtiin se juoksu, ja sitten sen teki siis puolet siitä luokasta ja puolet laski. Ja sen jälkeen toiset puolet juoksi ja toiset laski. Ja sitten tehtiin ylävartalon kohotus niin, että taas puolet teki ja puolet laski ja taas toisinpäin. Ja siinä meni siis noin tunti sitten aika lailla. Ja samaan aikaan sillä toisella kentällä oli ne muut osiot, eli viisloikka ja etunojapunnerrus. Nämä oli yhden opiskelijan hanskassa. Sitten oli liikkuvuus yhdellä opiskelijalla. Ja sitten oli tämä heitto kiinniotto, joka oli sitten opettajan valvonnassa. Ja tällä kakkospuolella tosissaan oppilaat oli jaettu kolmeen pienryhmään, ja he kiersivät sitten nämä pisteet sit siinä ryhmässä. Ja koko ajan oppilailla oli siis se oma suorituskorttinsa mukana ja kynä, ja he koko ajan itse merkkasivat aina sitten niitä mittaustuloksia siihen korttiin, ja saivat apua tietysti ja ohjeistusta siihen sitten aina sen siinä pisteessä olevalta opiskelijalta tai opettajalta. Ja sitten kun oli yksi tämmöinen sessio tehty, niin siinä itse asiassa oli sitten pieni tauko. Sitä aikaa oli sitten kuitenkin sen verran reilusti, että siinä oli pieni tauko ja jopa vähän evästä kerettiin syömään, ja sitten tuli vasta tämä toinen osio sitten. Et silloin se päivä sitten, tai se pari tuntia siinä sitten kului. No, ylipäätään tässä koko prosessissa, niin se mikä oli niin kuin opiskelijoiden osuus, niin heidän osuutensa oli tietenkin ottaa haltuun ne mittausosiot. Kaksi opiskelijaa oli aika edellisenä keväänä jo olleet tekemässä MOVE-mittauksia jossakin, niin heille oli tuttuakin, mutta että yhdessä sitten tutustuivat ne osiot ja miten ne suoritetaan. Ja heidän tehtävänä oli myös käydä samaisessa paikassa, eli se kauppisportcenterilla, niin käydä katsomassa Sammon yläkoulun mittauksia, niin he saivat sieltä ihan niin kuin fyysisenkin sitten esimerkin siitä, että miten ne yläkoulun opettajat oli ne sinne asemoineet ne eri pisteet ja miten se ehkä kannattaisi tehdä. Mulla ei valitettavasti ollut yhtään kuvaa, nyt en ollut tajunnut ottaa sieltä, että miten ne oli sinne laitettu kentälle, mutta eipä se nyt ihan ydintiedettä ole, että sinne ne oli räiskitty pitkin kenttää ja hyvin meni. Ja sitten opiskelijoiden tehtävinä oli alun perin suunnitella ja tehdä tämä opettajille menevä infokirje siitä mittauksista, koko siitä päivästä, että mitä opettajan pitää ottaa huomioon. Tämä ei toteutunut kyllä, että tämän huomasin, että tämä ei lähtenyt opiskelijoilta, että tämä oli niin kuin ihan mun tehtävänäni sitten loppujen lopuksi. Että opiskelijat yritti kyllä, mutta ei heillä ollut sit sitä näkemystä, että millaista infoa niille opettajille pitää laittaa. Että itse pääsin helpommalla, kun tein sen ja sain sitten kerralla sen kaiken infon, eikä tarvinnut sitten vastailla niihin kysymyksiin. Että tämä oli itselle hyvä oppi, että ei parane olettaa sitä vielä. Sitten opiskelijat totta kai teki ne mittauspisteet kuntoon silloin aamuisin aina ja katsoi, että on kaikki välineet paikalla. Yhdessä vähän sovittiin, että mistäkin välineistä osa löytyi sieltä kaupista ja aika paljon oppilaat toivat, tai opiskelijat toi sieltä varalasta. Ja sitten tietysti itse sen mittaussessioiden vetäminen alkuveryttelyineen ja jälleen kerran koko ajan oli sitä painotettiin, kun tätä suunniteltiin, että opiskelijat yrittäisi pitää mahdollisimman semmoista rentoa ja mukavaa tunnelmaa siellä, että välillä voi vähän tanssahdella ja musaa laittaa soimaan ja tällaista. Ja sitten toi tosissaan, että avataan sitä mittausta, aina kun vaan pystyivät, niin avasivat sitä, että miksi ihmeessä tätä nyt tehdään ja mitä hyötyä tästä on. No, minun osuus oli nyt sitten tässä, että se alkoi silloin vuosi sitten keväällä.
Ja sitten kun oltiin sieltä ensin saatu sen Varalan opettajan kanssa homma sovittua, niin esittelin sen opiskelijoille sen projektin ja pidin opiskelijoihin yhteyttä ja täytyy kiitellä, että siellä oli hyvä opiskelijoiden yhteyshenkilö. Hän oli kyllä tosi aktiivisesti minun yhteydessä ja kyseli koko ajan. Ja minun kontolla oli tietenkin sitten myös niin kuin kouluihin päin tiedottaa tästä mahdollisuudesta ja kaikki tämä paperityö, mikä tässä nyt sitten oli. Ja ekana päivänä oli mittauksissa mukana katsomassa, että miten se sujuu ja käytiin heti sitten sen ekan session tai ekan päivän jälkeen käytiin sitten opiskelijoiden kanssa palautekeskustelu ja mietittiin, että mitä kohtia tehdään seuraavina päivinä toisin. Ja muutamia kertoja sitten piipahtelin siellä mittausten aikana. Hienosti homma rullas ja Varalan toimesta myös siellä kävi opettaja katsomassa jonkun kerran siellä mittausten aikana. Ja sitten käytiin se palautekeskustelu opiskelijoiden ja opettajan kanssa Varalassa sitten viikolla 40 ja tosissaan sitten on muhinut tietysti tässä jo niin kuin jatkosuunnitelmat tämän aseman kannalta. No mikä oli sitten opettajan osuudeksi jäi, oli tietysti se, että piti ensin niin kuin vaivautua lukemaan minun sähköposteja ja hunata, että ahaa, päästä, olisi tämmöinen mahdollisuus ja ilmoittautua sinne. Ja sitten kun minulta tuli se, jonkun mielestä voi olla, että oli raskaskin infopaketti, niin sitten lukea se, tiedottaa huoltajia, ihan niin kuin muutenkin tietenkin pitäisi tehdä. Ja olin siihen infokirjeeseen, minkä opettajille laitoin, niin laittanut, että oppilaiden todellakin pitäisi päästä tutustumaan niihin mittausosioihin ja päästä kokeilemaan. Ja tämähän nyt niin kuin voisi ajatella, että on toivottavaa, että tätä on tapahtunut jo siellä neljännellä luokalla ja toivottavasti ehkä jo kolmannellakin luokalla, mutta ei se nyt täällä ihan valitettavasti vielä niin olla, että kyllä mä olin aistivina niin, että sinne aika moni oppilas valitettavasti tuli niin, että oli aika pihalla, että mitä on tapahtumassa. Että siinä on meillä työnsarkaa kyllä vielä. Ja sitten opettaja alusta asti infottiin, että hän ei tule sinne vaan niin kuin hengailemaan, vaan että hän tulee olemaan hyvin aktiivisesti mukana niiden mittausten läpiviennissä ja ja se oli myös sovittu, että jos luokalla on joku, että tiedetään, että tekee soveltavasti mittaukset, niin sit opettajalla on niin kuin hänet hanskassa, koska hän sitten tietää sen tapauksen. Tämä oli aika jännittävää tai mielenkiintoista, että yhtään soveltavaa mittausta ei tehty. Kahden viikon aikana tarve varmasti olisi ollut, mutta että ehkä ei ole ihan vieläkään siitäkään tietoa ja ymmärrystä, että mitä se sitten tarkoittaa. Ja ihan niin kuin sitten olisi muutenkin ollut, niin tietenkin syöttää ne tulokset ja tämä jatkoproseduuri koteihin ja terveydenhoitajalle ja oppilaiden kanssa toivottavasti sitten jollakin tavalla myös käsitelty näitä. Mutta ei mennä siihen nyt, se on sitten seuraavien juttujen aihe. Oli hienoa, että kokeiltiin ja jatketaan aivan varmasti. Tämä mittausasema sai valtavan suosion. Olisi ollut enemmän tulijoita, ja, eli kannatti todellakin. Opettajilta tuli tosi paljon kiitosta siitä, he olivat hyvällä mielellä että, ja kokivat, että tämä helpotti heitä paljon. Oppilaat oli hyvällä mielellä siellä. Totta kai kun 30 luokkaa tulee ja se 30 kertaa noin 30, niin kyllähän siinä nyt kaiken näköistä kirjoa tulee sitten. Tunteiden kirjo, niin kuin elämään kuuluukin, ja sekin on ihan ok. Ja tämä paikka, missä pidettiin mittaukset, oli aivan loistava. Sinne on aika hyvä tulla, mistä päin Tamperetta vaan, ja olosuhteet oli loistavat, että se oli niin kuin tosissaan oppilaallekin vähän semmoinen retkikin, että jos ei ollut vielä ehtinyt kauppisportcenterissa käydä, niin nyt näkisit senkin paikan. Sitten tämmöisiä, mistä on vähän vielä parannettavaa, niin se mittausaikataulu vaihteli aika paljon. Toisten ryhmien kanssa oltiin tosi nopeita, jos se oli semmoinen niin kuin helppo ja yhteistyökykyinen ryhmä, niin se sujui se homma ja sitten toisien ryhmien kanssa säätämistä oli aika paljon enemmän. Ja opettajat oli sitten jotkut siitä vähän
varsinkin näissä iltapäiväsessioissa, että loppukin tosi aikaisin se, tai tuntia aikaisemmin, kun oli ilmoitettu, ja he olivat sitten hämmentyneinä, että mitä he sitten tekee näiden lasten kanssa, kun on tuntia aikaa, että yritettiin kyllä sanoa, että no, tässä olisi nyt kentät, että pelailkaa, vaikka tunti, jos sitten voi päästä niitä kotiin, mutta se nyt oli yksi sellainen asia, mikä vähän aiheutti pahaa mieltä. Ja sitten meidän moka oli tuo, että etukäteisinfossa me oltiin ajateltu, että se opettaja vetäisi sen 5-loikkapisteen, mutta en enää oikeasti tiedä, että minkä takia siinä sitten kävi niin, että se oli siinä heittokiinniottopisteessä. Ja se ei ollut kyllä ihan kaikilla opettajilla kauhean hyvin hanskassa se heittokiinniotto. Että siinä huomastaa sen, että ei ne opettajat ole kaikki ihan viivalla, että miten nämä hommat pitäisi tehdä. Ja sitten tehtiin tuommoinen muka tosissaan, että se viivajuoksu, kun oli maksimitulos saavutettu, niin sitten lopetettiin myös niin kuin sen testin tekeminen. Et sille oppilaallehan se tulos tulee ihan hyvin, että hän saa hyvän tuloksen, mutta sehän toki vääristää sit sitä niin kuin kaupungin tulosta, että niitä huipputuloksia sieltä niin kuin tavallaan vähemmän, koska me lopetettiin se kesken. Että tämä täytyy ensi vuonna muistaa. Ja sitten tuo, mistä puhunkin aikaisemmin, että se meidän tavoite, että niin kuin oppilaalle tulisi se ymmärrys, mitä tässä nyt, niin kuin, että miksi tätä hommaa tehdään ja mitä hyötyä tästä on, niin se oli enemmänkin satunnaista nyt kuin johdonmukaista. Mutta se, mä olen kyllähän samaa mieltä, että ei sen session jälkeen, ei siinä olisi ollut enää mitään järkeä. Että se on sitten ehkä, se jää sitten koulun hoidettavaksi tuo homma. Ja tässä on vähän jatkosuunnitelmia. Ehdottomasti jatketaan tällä. Ja ensi vuonna toiveena olisi, että saadaan 2 tämmöistä asemaa. Toinen jatkettaisiin Varalan kanssa yhteistyössä ilman muuta samalla sapluunalla. Voi olla, että viikon lyhyempänä aika työllistävä oli tämä niille opiskelijoille, jotka tämän teki. Ei ole Varalan kanssa tästä vielä puhuttu, mutta että näin kuitenkin. Ja toinen asema oltaisiin sitten niin, että käytetään noita yliopistoa tässä sitten mukana. Ja OKL:n liikunnan erikoistujat tulee sitten vetämään. Ja sen lisäksi, että he nyt sitten vetäneiden mittaukset, niin he aina pareittain ottaisivat niin kuin yhden koulun ja kävisivät sitten mittausten jälkeen, viikko 2 sen jälkeen, niin sitten vetämässä myös tämmöisen purkusession siellä luokan kanssa, että päästäisiin vähän nyt pureutumaan siihen tärkeimpään asiaan. Ja että saataisiin näistä myös sitten vähän semmoisia niin kuin mallitunteja jakoon ja näin. Ja niin kuin tuossa nyt just, että saat päästä nyt itse sitä mittaustapahtumasta, mikä on mun mielestä tärkeää, että se saadaan mahdollisimman sujuvaksi, jotta se opettajien työtaakka niin kuin, ei tunnu kohtuuttomalta. Että saadaan se itse mittaustapahtuma sujumaan niin kuin silloin suht helpolla. Ja ettei siihen mene se resurssi, niin jos se opettajan niin kuin sitten se fokus ja voimavarat sitten riittäisi paremmin siihen tärkeimpään asiaan, eli juuri siihen, että miksi ihmeessä näitä nyt tehtiin ja mitä tästä nyt voisi johtua. Ja täytyy parantaa todella paljon yhteistyötä nyt sinne kouluterveyteen ja liikunta- ja nuorisopalvelujen kanssa tehtävää yhteistyöhön. Että se nimenomaan sitten ne harrastukset ja kaikki muu tulee entistä paremmin sitten esille sinne näille, jotka heikompia tuloksia saa. Että todella paljon on Tampereellakin tarjontaa ja on meillä myös ihan niin kuin Kouvolassa oli hienosti käytössä aktiivisuusrannekin. Näin, niin meillä on näitä ihan samoja juttuja sitten käytössä tähän, mutta ehkä niitä voisi niin kuin näitä rakenteita vielä selkeyttää. Tuo on tavoitteena tuo, että päästään siitä Moveen möröstä päästään tuohon Moveen, joka on enemmänkin semmoinen positiivissävytteinen, eikä se ole sitten semmoinen ahistus. Mä en usko, että se nyt oppilaille niin kauhea ahistus onkaan, mutta jos se on opettajalle ahistus, niin sitten se on oppilaallekin ahistus, kun se opettaja heijastaa sitä omaa mieltänsä siihen. Niin sen takia minä olen nähnyt kauhean tärkeänä sen, että keskityttäisiin niin kuin sen myös siihen, että sille opettajalle tämä olisi mahdollisimman niin kuin menisi helposti sen kaiken muun työn ohella, mitä se opettaja tekee. Siellä seuraavalla dialla on linkkejä sitten ihan noihin infojuttuihin, mitä niille opettajille meni ja sitten palaute
lomakkeeseen. Niitä mun ei kannata tässä nyt ruveta availemaan, mutta että pääsette ne sieltä sitten katsomaan. Ja sieltä saa sitten niitä hyödyntää ja toki käyttää, jos haluaa, jos koet tarpeelliseksi. Mutta minä kiitän.